vitsilinko käynnissä ja aiheena oli siitä pöly, sähkökitara, pastakauha ja takkaimuri. Oliko inspiraation kukkaa kellään? En sano, että on mikään maksimaalinen inspiraatio airut nyt kyllä. Mä sain siis 3. Ja oli kyllä kaivamalla kaivettu. No on nämä munkin, on nämä munkin on kyllä. On kaivamalla kaivettu. Ihan penttejä. No ei täälläkään mitään. No ei täälläkään mitään hyviä, mutta no mennään näillä. Nää nyt on näitä ja nää on, jäät on jäitä. Joo. No saatteko paljon te nyt saatte? Te saatte aina, kun mä oon täällä, niin mulla on 3 ja mulla on kai sun 3. Mä katsotaan silleen, mä lähden silleen niinku, mä lähden sitä huonoimmasta päästä, kun kohti Graalin marjaa tuosta. Eli ensimmäinen oli tällainen tota noin niin, että tota, jos haluaa saada niinku sähkökitaran laulamaan, niin tota, mitä kohtaa siitä kannattaa rämpyttää? No. Sähköklitara. No totta. Kaikki ei vaan löyä sitä. Tässä on myös niinku sitten tällainen, että no, tota, mitä kaipaa kuristaja Python ja mitä kaipaa myös sähkökitara? No. Molemmat kaipaa marsua. Ai. No niin, sitten oli tällainen tota, erittäin tota, järkevä juttu, että mitä yhteistä on takkaimurilla ja urologilla. No. Ja molemmille on tuttua. Molemmilla on tuttua mennä tuhkaluukkuun. Mutta tästä mä ihan ylpeä. Tästä mä ihan ylpeä seuraavasta. Että mitä yhteistä oli tota Mussoliinilla ja pastakauhalla? No. Molemmilla on ollut hirveä tarve heittää italialaisia seinää ja kottoa. Hyvä lopetus. Eikö se ollut tämmöinen niinku toisen maailman sodan diktaattori yhdistettynä pastakauhaan? Hieno tota, yhdistelmä. Pasta onko al dente? Onko? Ja Mussolinikin varmasti aika paljon laittanut italialaisia seinille. Aivan raivatessaan tietään tota, diktaattoriksi. Mutta joo, no niin. Älykkökoomikko, oliko tämmöinen jopa sivistynyt? No ei, mä tuossa sisuunnoin siitä, kun tuossa sanoin, että mua niin useasti idiotiksi haukutaan, niin mä näytin, että täältä pesee. No mä voin ottaa idiotin leiman nyt näille. No tahota. Tää on niin pesee. Niin kuin sulle. Anna tulla. No niin, sä painapa käsi napille. No täällä pesee ja linkoa. Käsi on napilla, käsi. Pesee ja linkoa. Tästä on niin vaikea päättää, että mikä on alku ja mikä on ollut. No niin, no, mikä on peri-espanjalainen kevät vitsaus? No. Si, siitä pöly alle. Otitko vähän semmoista Ville Erkkilän viittaa tuollaisella? Hädältä olisi voinut hyvin kuvitella. Si. Ei Villekään alentuisi näihin. Mikä on akustisen samurain pahin vihollinen? Akustisen samurain pahin vihollinen. No. Sähkökatana. Ai niin kuin kitaroja. Niin. Oikea. Mä odotin, että sieltä tulee joku sähkökiätara. Sähkökiätara. Mitä soititko soittaa? Ei, karateka. Sähkökiätara. Se olisi ollut parempi, mutta ei aku. Akustinen samurai ei sähkökatana käy. No niin, sähkökatana ja kitara. Eikä. Wah. Efektiä sillä. Viimeinen sähkökatana. Toi ei pelasta sua tästä. Ei. No niin, sitten. Millä nimellä kutsutaan Piritorin Pasia? No. Pasi vanha lakkaimuri. Ai saakeli. Nää on näitä. Pasi olisi voinut olla myös ihan vanha takkaimurikin niin vaan, mutta lakkaimuri on myös. Pasi on sitä vaan maksustaa, takkaimuri. Joo, niin. Mutta lakka maistuu. No niin hei, mites tuota no, Oskari? Tota, no mikä se on kevään trendimateriaali? No. No sehän on siitepölyesteri. Yes. Siitä pölyesteri. Polyesteri. Siitä polyesteri. Joo, no niin. Löytyy lautoittain. Mä olin yhtäkkiä tyhjä. Tyydeltä valtamereltä. Joo. No tota, millä kauhotaan kalaista pastaa sitten? Mm.
No pasta kuhalla. Sä otit vaan siinä kauasta nyt kuhaan. Oh my fuck. No, mä oon lähtenyt kitarasta katana. Jere nousi just näin. Whoop. Mä en voi sanoa mitään. Oskari oli vähän siinä pisteytykseen. Ja yhtäkkiä. Olisiko musiittikin pitänyt lopettaa? Että? Ehkä. No niin. No, mulla on vielä kaksi. Joo. Hämähäkki, joka soittaa skebaa. No. Sähkökitarantella. Hei! Sieltä haakuu. Nokkela, no niin nousu lähtee. Viimeinen ratkaisee kaiken. Sitten mun mielestä. Deal breaker. Tosi hauska vitsi. Mikä on savolaisten imureiden lempiasento? No. Takkaapäin imuri. Jumalauta ja takaisin. Jee, säilyy. On hopea. Takaisin. Osko otti 3 askelta takaisinpäin tästä. Takkaapäin imuri. Eikö se ollut ihan hyvä? Oli hyvä. Sen verran, että pronssia sai. Yle X. Viki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin, kun sulle sopii. Thank you.